omansa. No niin, siellä. No niin. Joo, näinhän on. Kuulostaako mahdottomalta ajatus siitä, että sä pääsit vihdoin ja viimein siihen sun elämäsi unelmakuntoon? Me kaikki halutaan näyttää hyvältä, olla hyvässä kunnossa ja useasti ollaan myöskin valmiita tekemään paljon töitä sen unelmakunnan saavuttamiseen. Mutta ongelmana tuleekin se, ettei tiedetä millä tapaa sitä työtä kuuluisi tehdä siellä salin puolella sekä keittiön puolella, jotta sitä ahkerasta ja kovasta duunista saataisiin kaikki mahdollinen tulos irti. Kun asiat tehdään oikein, tulokset motivoivat ja inspiroivat meitä jatkamaan ja tekemään entistäkin kovempaa työtä. Mutta jos asiat tehdään sinne päin, usein se motivaatio tipahtaa kuin kanan lento, koska tuloksia ei näy. Unelmakuntoon pääseminen ammattilaisen ohjeella on yksinkertaista ja helppoa, koska sinun ei tarvitse tehdä mitään muuta kuin seurata ohjeita samalla tavalla kuin koira seuraa palloa. Henkilökohtaisessa valmennuksessa minä luon sinulle terveellisen, tehokkaan ja sekä helposti noudatettavan ravintosuunnitelman, joka vie sinun kuntoasi eteenpäin. Sekä luon sinulle treeniohjelman, jossa videolla opastan sinulle, miten suoritat kyseiset liikkeet kuntosalilla ennen kaikkea tehokkaasti sekä turvallisesti. Valmennuksessa kuvaat treenisi, lähetät minulle WhatsAppissa analysoitavaksi, joista minä katson, kuinka sinä suoritat liikkeet, korjaan, miten suoritat liikkeet ensi kerralla tehokkaammin, turvallisemmin, mahdollisesti pienemmällä tai suuremmalla kuormalla, tai täytyykö meidän ylipäätään vaihtaa liikettä toiseen. Tällä tapaa pystymme räätälöimään treeniohjelman juuri sinulle sopivaksi. Hae valmennukseen tai esitä lisää kysymyksiä valmennuksesta lähettämällä minulle yksityisviestillä. Tervetuloa Team Test Originaliin. Come out. At the same time, I put my foot. Then I pull back my leg. Now you do that for 3 minutes.
do that. What I'm worried about? What is my attention? That's the bag. That's fine. Now look. Where's my attention? That's the bag. No. I think. When I do like that. My energy, my attention is full with the same shit. Punch the bag. Because it's normal. Every time that you push something, you will be able to lose yourself inside this kind of movement to your brain. Because our brain works always the same way. When I'm here training, my hands are engaged. But my focus must to be where I want, not where my body is usually doing. You understand? Normally, when you do a punch and punch back, I'm always worried about how I will punch in the punch back. But the point is to be great in your legs. You must use a punch bag distance when you need to do a hit in the punch bag to do a good footwork. That's my point of attention. The punch bag is just for help me to know where I need to be and correct my walking to be able to train alone by yourself. Now you're gonna do again the same thing, but with this mindset. Round one again. That's my point.
But if I walk to that side, I change. But if I come back, to same place, I can. That's what you are learning with your footwork. Because your footwork makes you able to hit and make your point enable to hit you. That's the point, that's the play, that's the game. Yeah. Now we're gonna do two footwork, like I told you. First one, go. The other one, out. In. Out. Impact can come in two different ways. The first one that you did is that way. When you hit and pull back on it. It's a good way. But another way is when you hit, you bend. You go, you give him bang. Okay. This one is the best one. Because you don't use a lot of energy. And you come back your hand too. Okay? If it's moved too much, gradually, wrong. Not wrong. It's another way. Yes, the way that you don't need. Okay. You could do the good way because you have power to do that. Let me try. I don't necessarily understand how to do it, so. Feels so wrong. Close. Take it back more faster. Faster? Yes. Yes. Close up to this. Close, very close. Just close. Did you feel? This one was good. That punch bag, yes. The punch bag don't move like this. It moves like this. Because the energy that you put inside of your opponent or punch bag was go in the punch bag, not out of the punch bag. Yeah. It's different. When you go in, it's like you put this, a knife inside. The energy goes inside. That's where he goes. You feel? It's like a stick. Two. What you did really well is you go and come in there.
response fast. This is real. But when you go that way, yeah, you don't yeah. do the same. No. It's the same shape. I go, then I come. Go. I go. I go. I go. Put my leg. I put my leg there, the other state. When I take my leg, come back. It's always the same way. Then I go in. Then I come back. I come back, then I take my leg. My take, the last movement of footwork, help me yeah. to do a hit. I can see how you do that. I can see that. Then you go there. I walk. So the movement must be used and transformed into energy. Yes, yes, you help me, not to focus your movement and make it harder. Yeah. Always your body work together. So that round early. I go there, then I come back. I go there, then I come back. I go there, and I come back. Always when I take back my leg, I want to see you doing in the good way. That's the learning that we trying to put inside of you. Even if you do wrong, even if you do slowly, I don't care. If I see you are trying to do the right way, because you already know here, yeah. but your body don't work well because your body don't know how to do what your brain need to do. And now you have a tool, now you have a knowledge. Train and train and train to make it happen someday. Control your balance. Control your balance. Control your balance. Now here, and when I do this, yes. But you need to walk right. If you walk too far, like this, you reach too far. When you walk side by side, what is our mistake that we do right now? Everybody, you walk taking your leg too out, not too in. Taking my leg too out is this. I go that side. When I come back, I don't take my leg that side, in. I take my leg that side. When I take my leg that side, I get distance 5. But when I take my leg that side, I'm in. You understand? Now you are always able to move. Because you are always in. I understand now the distance, but I still find it difficult to move sideways in here. But let me just get the reps in. Go there. Good one, you just go. Do it slowly. Good. Good. This. Hit. Okay, yes. Same time. Yes. But don't take out the in. We'll be right back.
like when I step, I come back, I move my body. I'm missing a step. Right. What's happening? The same shit that I teach you in the first place. Yeah. You put your foot on the ground in the wrong way. You don't use your backing. You use your all foot. If you start to do that, so my left foot is all like this. I need to do this. Yes. Not so. Ja kahden päivän treeninkämppi on päätöksessään. Me löydettiin täältä tällainen mansikan makuinen Snickers. Mä nyt ajattelin, että tehdään tähän niinku makutesti. Nyt tähän makutesti. Kaikki voi vähän maistaa mansikan makuista Snickers patukkaa. Kokeillaan, mä otan ekan palan. No okei, okay, 1/5. Eetu. Mitä mä sanon? 1/50. No. Se mansikka oli heti pettymys heti alussa. No lopussa tulee tässä Snickersin, se on yksi 1/5. Mä 2/5. Tää kyllä on hyvä. Aro. MP. Se on lopussa sulle. 2/5. Ei, eikö? Se original on aina paras. Aina kun pitää vittu virittää ja värittää jotain, niin se tulee aina vaan paskaa. Pyskää siinä aidossa alkuperäisessä. Sitten, meneekö iltasadun pariin? Viime ajan, kun se oli iltasatu, me kuvattiin niin paljon, niin tää varmaan tää treenikämpi kiehti varmaan 4 eri osaa. Ja iltasatu. Okei, okay. Joku pieras. Se ei ollut iltasatu, tää haisee paskaa oikeesti. Kuka vittu pieras? Aaro. Aaro ja hymyilee sen. No, laitetaan kissojen piikkiin. Okei. Okay. Olipa kerran taikuri, joka työskenteli risteilyaluksella. Koska yleisö vaihtui joka viikko, niin taikuri toisti joka viikko ne samat taikatemput. Yksi asia oli kuitenkin yhteistä. Joka päivä yleisössä oli kapteenin papukaija. Ja ennemmin tai myöhemmin papukaija alkoi tajuamaan nämä taikurin temput. Ja hän alkoi paljastamaan yleisölle ja huutamaan kaikkea. Hei, miksi kaikki kortit on pata ässään? Hei, katsokaa, se ei ole sama hattu. Hei, kattokaa, taikuri teki sitä ja tätä. Ja hän alkoi aina paljastamaan nämä taikurin temput. Ja tämä oli tietysti ongelma taikurille ja taikuri ja papukaija eivät enää tullut hirveän hyvin toimeen. Eräänä kertana tämä risteilyalus sitten uppasi. Oli myrsky. Ja mies sitten löysi itsensä lopputuloksena semmoiselta isolta lankulta tai kelluu sen lankun päällä. Ainoana selviytyä. Mutta tähän lisäksi myöskin papukaija selvisi. Ja mies ja tämä papukaija sitten yhdessä kelluivat siellä merellä päivä toisensa jälkeen. Mutta koska he eivät tulleet toimeen, he eivät sanoneet sanakaan. He vaan mököttivät ja tuijottivat toinen toistaan. Ensimmäisen päivän, toisen, kolmannen päivän täysin hiljaa. Mutta neljäntenä päivänä papukaija ei enää pystynyt pidättää puhettaan, joten hän avasi suun ja sanoi: okei, mä luovutan.
Missä vitussa sen risteilyaiva nyt on?